Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa Police Simulator Patrol Officers toisen jakson pariin. En sanonut vielä sarjan, vaan sanoin, että toisen jakson pariin. Kokeillaan tänään mennä tehdä toinen vuoro, niin katsotaan mitä toisena vuorona saadaan aikaiseksi. Saadaanko sakotettua kaikkia vatipäitä ja jos vähän painaa sitten jalallakin kurkkua tai jotain muuta vastaavaa. Mitäs meillä täällä, siis mulla ei ole muuta mahdollisuuksia todellakaan vielä, mutta kun antaa vähän parking ticketsia ja sun muuta, niin me mennään sitten ja annetaan parking ticketsia. Ollaan lappuliisana vielä tämä päivä ja katsotaan sitten seuraavalla kerralla, että mitä seuraavalla kerralla mahdollisesti saadaan tehdä. No niin, nousepas nyt siitä jakkarata ja lähdetään kylälle. Saatana. Minä pistän kaikki paskaksi, perkele, saatana. Tää kyllä kävelee tää ukko, niin tää kävelee niin hölmösti, että ei helvetti. Mihinkä suuntaan me lähettäis? Mennäänkö tänne päin? No niin, enää on ensimmäinen uhri, saman tien. Kilivet on voimassa. Joo, validia on. Kyllä. Tää juokseminen on tässä kyllä vähän semmonen omituinen juttu. Joo, kilivet on voimassa. Ei muuta kuin jatkakaa. Sitten mennään tien yli. Älä rupee yhtään sieltä sitten tulemaan tänne päin, mutta muutenkin aika epäilyttävän näköinen. Saanko me mennä jo? Hei, konstaapelia kuuluu väistää. Tai no. Mä en oo mikään konstaapeli, mä oon parkkipirkko. No niin. Hyvä kansalainen. Me juostee sitä tien ylitte, että jää auton alle, saatana. No niin. Kelaanpas kattua sitten, mikä tämän tarina täällä on. 2-1. Ihan ok. Joo. Onko se vähän pikkusen liian kaukana? On. Annetaan sakko. Joo. Parking ticket. Position. Too far in the street. Mä olen jyrkästi sitä mieltä. Ha! Kyllähän siitä tuli pointseja. Onko sulla joku lupa sinä kenailla? Toi on kyllä niin epäilyttävän näköinen jätkä, jotta... Pitäisikö meidän yhtäkkiä tarkistaa se? Antaa olla. Ei tarkisteta. Ei viitti kuitenkin... Täällä tulee joku ihmisoikeus härdelli, saatana, vielä, kun mä tällä kaikki tarkistan. No niin, sitten jatketaan tähän suuntaan. Jaha, taksi. Joo, kilivet. Oho! Ja taksia ajaa! Kilivet on mennyt pari vuotta, jotain vuosi takaperin vanhaksi. Ai. No niin. Sitten seuraava. Tää on vähän niinku pussipysäkin vieressä tää auto. Eihän tähän maadu tähän pussipysäkille ketään. Mut sitten kuitenkin tässä on... 12 päivällä. No parking. 12 noon ja 4 p.m. Friday. Periaatteessa tää ei oo millään tavalla väärässä paikassa, koska kello on vasta 9.18. Joten kyllä se on ihan oikein parkkeerattu. Toi on ainakin aivan liian kaukana tiereunasta. Kannattaa hinata tämän romu helvettiin. No parking. Niin. Too far in the street. Kyllä. Sitten kilivet. Mikäs syt on? Joo, siinä on vielä kilivekin mennyt vanhaksi. Se on maaliskuussa mennyt kilivet vanhaksi ja nyt on kuitenkin jo toukokuu. Seuraava. 2-1, ei mitään hätää. Joo, se on ihan ok. Joo, kyllä.
Katokaas, tällä sankarilla on paskat housussa. Kyllä mä ymmärrän, kevätaurinko saattaa aiheuttaa järkyttävää hikoilua myöskin takapuolen vaossa. Luultavasti meidän persevaus saa pestä pikkulusikoita. Ei mitään hätää. Ei hätää tuon osalta. Tää on No Barking Zone. Joo. Mut se on taksiständi. Ja siinä on nyt takseja. Joo, ehkä ne on ihan oikealla paikalla. Mä en voi sille mitään, ne on ihan okei. 2-1 kilipi, validi. 19, vanha kilipi. Ei muuta kuin lappua lasihin. Että niin. Taas 10 pointsia lisää. On. Ok. Sitten, mihinkä suuntaan me mentäis? Katsotaanpas pikkusen tuolta meidän... Ei. Kun mistä se nyt sai auki sitten taas sen tabletin? Joo. Onpa jännä, että se ei aukee nyt se tabletti sitten. Hauskaa. Erittäin hauskaa. Mä en nimittäin näe karttaa. Miksei se tabletti muuten aukee? 2-1. Validi. 19. Vanhat kilit. Ja siitä. Olkaa hyvät. Minä tästä tie toiselle puolelle. Ja appunansa palaa. Saapa nähdä tie auton alla. Ja tuossa menee meikäläisen raja. Onpas nyt hölmö, kun mä en saa sitä tablettia ollenkaan auki, niin tää aiheuttaa vähän tietynlaista ongelmaa. Anteeksi, hyvä toveri. Siinä vittua, kun kuljet edestä. Saisinko mä millään mennä? En. Mä en saa vissiin mennä. Joko. Mä yritän edelleenkin saada sitä tablettia auki. Mä en saa sitä mistään auki nyt. Onpas hölmö. Controls. Keyboard. Mihin täällä on se? Se. Tabletti. Open tool wheel. Tossa noin. Täpi. Ei tee mitään. Että nyt kun sitten kävi tuolla, niin nyt se sitten aukeekin se valikko. Niin mulla on ihan täällä alhaalla. Okei. No niin, mä saan mennä tästä. Ei mitään. Siis sä henkilö ajoi poliisin ylitte ja ei mitään muuta kuin ottaa päivän alusta. Joo. Mä otan sitten päivän alusta. Ei siinä mitään. Se ihan normaali käytäntö. Tässä ei nyt mun mielestä ole ollenkaan sitä Black Lives Matter-hommaa niin kuin käytännössä ollenkaan, että minä jäin auton alle, saatana, ja saman tien vaan niin. Saman tien vaan niin, ei mitään muuta kuin ota alusta vaan. Ei tunnu missään. Joo, toi oli ihan ok. Ok. Mä menen nyt sitä tähän suuntaan, että me jää enää auton alla. Kyllä se kuitenkin, vaikka minulla punaiset siinä kerkisivätkin syttyä, niin kyllä se kuitenkin on semmonen juttu, että
jotta... Mikäs vittu tämä on? Ei, onko tässä parking zonea ollenkaan? Vittu tolle. Minä olen sitä mieltä, että tässä ei ole minkäänmoista parking zonea. Niin, ei mitään muuta kuin siihen niin. Se nyt ei periaatteessa ole jalkakäytävän... Okei, mä olin väärässä. Myönnetään. Tämä on väärässä kohdassa. Ja sitä paitsi sillä on vanhat kilvetkin meitä. Ei ole vielä vanhat kilvet, mutta tää on väärässä kohdassa. Näin lähelle ei saa. Kuinkas mä sen annan tämän sitten? Mikä on special parking zone? Street clear, no parking zone. Mun mielestä tässä ei oo parkkeerausaluetta, koska tota niin. Ollaan ihan liian lähellä jalkakäytävää, joka on kuitenkin sitten väärin taas jonkun muun mielestä kuin mun mielestä, mutta ei se... Minä en vastaa väitä. Minä olen täällä vasta tosiaan toista vuoroa tekemässä, tai itse asiassa puolta toista vuoroa tällä hetkellä, niin en osaa ihan vielä kaikkea. Tämä ei ole parkkeerausalue, tämä on puisto. Ja olen jyrkästi sitä mieltä, jotta annetaanko tämä nyt sitten, meneekö tämäkään oikein? Tämä on kuitenkin puistoaluetta. Tämä meni oikein. Okei. Tuos on alue, mutta se on 12. Joo, ei mitään hätää. Kilvet voimassa ja mittarissa virtaa. Kilvet voimassa. Tää on taksialueella. Niin, kuinkas mä nyt tän annan sitten? Joo, taksizonena ilmeisesti. Annan tämän tiketin. Minun mielestäni yhteiskunta kohtelee minua poliisina nyt hyvin väärin. Koska tämä on taksialue, tämä auto ei ole taksi. Mistä vitosta mä voin tietää, jos on Uber-taksi? Tai joku muu. Tow zone. No se on tow zone. Pannahan siihen. Katsotaanpa mitä tästä tulee. Nyt kun me touvataan se vittu. Olisiko mun pitänyt vain touata se pois antamatta sakkoja? Tuo on ihan selvästi aineis, katsotaan. Se käveli tuolla. No niin, nyt nähdään se, että mitä tapahtuu, kun tämä auto tästä häviää. Viedään pois. Koska se on tow zonella. Osuu sit tuo puskuri tuohon lavan reunaan. Osuuhan se siihen. Hehe. Sin man. En saanut pisteitä enkä saanut pisteen menetystä. 2-1. Tääkin, onks tääkin nyt sitten... Joo. Tämä on kans. Sama homma. Ei mitään muuta. Mutta lähtee pisteitä siitä, että täällä on merkinnät, että tää on taksiständi ja toll zone. Näitten alueiden sisäpuolella. Ja tämä on siinä alueen sisäpuolella. Siinä on tietysti erikseen se kellonaika. No parking. Mut sitten kuitenkin... No, mä en välttämättä ymmärrä tätä järjestelmää, mutta enää ei sitten tuolle autolle soiteta, koska koska siitä lähtee vaan pisteet. No, tälläkään ei varmaan nyt sitten olisi vanhat kilvet. Vaikka sillä on vuoden vanhat kilvet, niin mikään ei
No oli ne, nyt se toi oikeekin. Tai Sears meni oikein. Joo, taas ei ota tota täpiä ollenkaan. Mikä sen... Aha, okei. Okay. Missä mun alue on? Elikkä periaatteessa vähän niinku toisaalta väärähän suuntahan. Mut ei se mitään. Mä menen tästä toiselle puolelle tietä. Aa, täällä palaa vihreä. Mennäänhän tältä puolelta sitten kattamaan. Mitä täällä on? Mä en uskalla enää sakottaa näitä. Tuollakin on vanhat kilvet. No stopping anytime. Joo, kyllä tässä tosiaan jo saisi jotakin muuta hommaa tulla kuin tällainen parkkipirkkohomma. Tää on vähän niinku semmonen... Hohojakkaan juttu. Mitäs täällä on seuraava? Seuraava viikolla. 21. No parking. Joo, mutta se nyt saa siinä olla parkissa, jos silloin muuten hommat kontekstissa, niin kuin silloin olikin. Tämä on väärin päin. Wrong direction. Joo, kilivet on ok. Auto oli muutenkin ihan ok. Mutta en mä tiedä, minkä monen tommonen auto on todellisuudessa ajaa. Voi olla, että ei oo ok. Saanko mä mennä jo? Sitten seuraava, täällä on joku taksi taas. Mitä heilut siinä? Aha, teitä vaan ilmestyy lyö. Sitä joku harmittaa sitä kaveria. Aivan selvästi. Se on ollut täällä finanssissa hakemassa luottua, eikä oo saanut. Oo, ok, kilivet. Hei, tässä on merkki. Taksi stand tow zone. Antaa taksiständillä olla auto, ei mua vittu kiinnosta. Antaa olla autoja siinä, koska jos mä touvaan ne vittuhun, niin mä saan siitä penaltia. Niin antaa olla. Kai se on toi kellonaika sitten, mitä pitäisi katsoa, jotta tota niin. Elikkä periaatteessa, jos me ollaan vittumaisia poliiseja, niin eikö se ollut 12 viiva? Joo. Me odotellaan tässä pari minuuttia ja tilataan pari kappaletta towing-autoja. Niin silloin, katsotaan toimiiko se niin, onko se silloin oikein, elikkä pitääkö ottaa... Vittu, täällä jää vielä auton alle. Jota toimiiko se sillä tavalla, koska mä en osaa sanoa. Okei, eli kello on nyt 12. Odotetaan vielä minuutin ylittä, niin sitten on ainakin... No niin, ja sitten vain... Ja lähtee 5 pointsia siitä, mahtavaa. Eli siis näihin liikennemerkkeihin ei ole todellisuudessa mitään luottamista. Ja nyt mä jäin vittu tähän kiinni. Hei. Nei, auttakaa vähän, mä olen tässä tolopassa kiinni. Sama ammuttua tän tolopan irti. En.
my god. Mä jäin nyt vähän niinku nalakkiin tähän tolopaan. Mitä mä nyt teen? Mä kokeilen puhua tuolle, kun toi tulee tuolta. Jos se auttais, jos se yhtään auttais mua triggeröitymähän tästä pois. Jos mä teen ton searchin. Koska silloin mä irrottaudun tosta, missä mä olen. Some plastic. Mitäs sä sellaisella teet? Yes, kyllä, näin. Siinä meni nyt 5 pistettä, mutta niitä pisteitä nyt tässä menee muutenkin, niin sillä ei ole periaatteessa mitään merkitystä. Koska nytkin, kun katsotaan tätä autoa. Tää on taksiständillä, jossa lukee nimenomaan Toll Zone hinausalue, taksialue. Tämä auto ei ole taksi, eikä parkkinkia. 12 noon, 4 p.m. Elikkä tässä ei saa parkkeerata näitten kahden tolpan välissä. Tuon välissä on hinausalue, ja tota niin, siinä ei ole parkkeeraamista. Niin pitääkö mun ensiksi nyt tehdä sillä lailla, että mä kokeilen nyt tehdä sillä lailla ensiksi, jotta mä annan sille sakot taksizoonista, koska se on taksialueella parkissa. Mä menetän siitä 5 pistettä. No parking. Tässä ei saa edes parkkeerata. Niinku perjantaisen. Aivan. Fuck this shit. Älä hei. Alu sun pää. Vitsi, oli tallella. Hei, sun tallella se pää. Ihan oikeesti. Joo. Siinä on ainakin vanha kilvet. Jään on siinä jo mulle, että mä sakkolappukin. Mä huomasin vasta, että siinä oli yli perjantai. Okay. Saatanan viikonpäivä. Mutta ei ole tänä päivänä ihan kauheasti tullut semmoista niin sanottua hyvää palautetta. Meni vähän vuoropäin persettä jostain. Vuorot on mennyt päin persettä. Koska tota niin... Niin. Joo, toi on ok. Tääkin on vähän semmonen juttu, että... Voiko tällä autolla todellisuudessa ajaa, kun se on tullasi hajalla? Eihän tuota autosta näe mitään. Sä et näe tonne autoon sisällä, eikä sitä näe mitään pihalle. Mutta kun mä eilen annoin sitä sakot, niin todellisuus oli se, että mä menetin siinä vain pointsit. Tää on väärinpäin. Tässä on muutama tommonen juttu, mikä niinku oikeasti on vähän kyseenalaisia niinku sillain. Niin. Mä tiedän, onko se nyt kyseenalainen asia tietysti, jos se on niin kuin... Katon ite väärää päivää. Niin. Mä nyt vielä luen tän kylten. No park! Mut sitten siinä on kuitenkin Towing Zone. Niin. Se vähän on semmonen... Mä en oikein ymmärrä välttämättä näitä Amerikan pysäköintisääntöjä, mutta... Mutta... Eiköhän se jossain kohtaa meillekin sitten selviä. Aha! Hei! Nainen! Mä näin! Oh! Minä näin! Kuule! Sinä, saatana! Minä näin! Minä annan sulle sakot saman tien. Really? That's so much money. Okei. Okay. Ei siinä mitään. Sinä, saatana, kävelit! Minä näin! Oho, vittu, taas meni punaisia. Ai! Nyt oli paha. Ai.
Huh. Siinä menisi oikeasti käydä todella huonosti. Menisi jäädä toistamiseen auton alle. Tämä kaupunki on mielestäni hyvin vaarallinen. Eipäs kävellä siinä yhtään. Mutta onneksi on kissan reflekset. Älä aja päälle, saa. Okei. Täällä on kilivet missä mallissa? Mitäs siellä lukoo? April. Mä en oikein tiedä. Nyt on nimittäin April 20. Mä en tiedä, onks nää tämän kuukauden voimassa nää kilivet, vaiko ei. Mä testaan sitä sillä, että mä annan sille, että onko nämä tähän kuukauteen asti voimassa vai onko nämä vielä tämän kuukauden voimassa. Joo, ne on vanhat kilivät. Okei, eli jos tulee vastaan toinen tommonen auto, mikä on April 20, niin silloin se on aina vanha kilpi. Mikäs täällä on? 21, ei hätää. 21, ei hätää. Mikäs tämän tarina on? 21, no problem. Tässä ei ole valoja ollenkaan. Tuolla on mielenkiintoiset setit. 20. Noi on vanhat kilivet. Joo. Tää parkkipirkon duuni, niin tää nyt sais kyllä jo oikeesti 21. Ai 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 ai. Sitten mittariin ei oo pantu virtaa. Ei muuta kuin pysäkätä sakkua kehiin vaan. Suotana. Noin. Varovasti se puhelimen kanssa. Mitäs vehkehiä täällä on? Kilpi OK, mittari OK. Kilpi OK, mittari OK. Kilpi OK, mittari OK. Tuo se ei ole pysäköintialuetta. Tuo paku on oikealla, mutta mä en voi sinne mennä, koska se ei ole mun aluetta. 21. Mä en tiedä, onko tää nyt sitten Wednesday, miten Tuesday? No, antaa sen olla siinä. Se saa kai parkkeerata siihen. Ihan oman tunnon mukaan. Sitten lähdetään tänne suuntaan. Mitäs täällä on? Mitäs täällä? Do not enter! Mitäs porukkaa täällä on? Niin joo, tää on yksisuuntainen tie. Joo, ja yksisuuntaisella heti auto väärinpäin. Ei mitään muuta kuin siitä vaan tota niin, ne. Sakot tiskihin. Noin. Siellä on kilpi OK, mittaris virtaa. Entäs täällä? Your shift is over, officer. Kiitos. Voinkin lähteä vittuun täältä. Mä ei oikeastaan saa enää kiinnosta nää parkkipirkkohommat, koska minulla on erimielisyyksiä näiden satana sääntöjen kanssa. Varmaan jään auton alle tässä. En jää. Oliko tässä poliisiasema? On. Mistä se on? End shift. Okei, katsotaanpas vähän minkä muista penaltia meille tuli tästä päivästä. You unlock a new tool, Raider Gun. Aivan mahtavaa. Call out report speeders.
Jaha, you unlocked a new neighborhood. Welcome to new neighborhood. Niin melting potista on vasta saatu niinku yksi tähti. Ilmeisesti niinku näistä pitäisi kaikista saada 10, jos nää niinku pelaisi niinku täydellisesti läpi. Other violations. Niin, siis 4 pistettä. Niin, se on, toi on varmaan se, kun mä oon mennyt siitä. Niin kun, joo. Mutta tää on aika erikoinen. Esimerkiksi tää pedestrian. -5. Miksi mä sain sitä -5 sitä yhdestä ainoasta vai onko tää se pedestrian, minkä mä otin, että mä pääsin sitä tolpasta irti? Ilmeisesti. Ilmeisesti toi on se. Okei, katsotaanpas. Nyt on sitten seuraavaksi. Meillä on mahdollisuuksia lähteä tänne Beaufort Landingille tutkan kanssa. Call out report speeders. Eli me voidaan tehdä sitä nyt sitten seuraavaksi. Eli jos teitä kiinnostaa tosiaan nähdä huomenna vähän minkämoista on tämä, niin pistäkää ihmeessä viestiä siihen alas ja kommentoikaa, tilatkaa kanavia ynnä muuta, mitä nyt sitten... Mic off. Mic on. Oho, mitä näitä muita vaihtoehtoja nyt sitten onkaan, niin tehkää niin. Mutta meikäläinen kiittää, kuittaa. Kiitos, että olette jälleen mukana tsiikkaamassa päiväpoliisina. Nyt mä lähden syömään lihakeittoa. Moi.